Iskelmää. Täällä ollaan Tampereen ylioppilastalon YO-talon takahuoneessa, kun Lauri Tähkä soolouran ensimmäinen keikka on vajaan tunnin päässä tuossa asteikolla 1–10. Minkälainen on polte tällä hetkellä? Kyllä täytyy sanoa, että polte on kyllä 10. Nyt kun tuossa näkee, että ihmisiä valuu sisälle pikkuhiljaa, niin sellainen tunne, että nyt tää oikeasti alkaa. Aivan mieletön fiilis. Ja sitten tuossa jo 6 oli ensimmäiset jonot taas, niin aika jänskää. Ja se, että ei ole vuoteen oikeasti ollut keikalla. Olen intoa ja onnea täynnä. Me treenattiin aika rajusti koko marraskuun. Et sitten loppuvaiheessa rupesi tuntua siltä, että nyt me tarvitaan jo yleisön eteen päästä soittaa, että siitä ei ole enää mitään hyötyä siitä treenaamisesta. Mutta me todettiin kyllä marraskuun aikana, että treenaaminen kannattaa. Oikein hyvä fiilis. Me ollaan kyllä valmiina tähän kaikkeen. Joo. Tiistaina me tehtiin sellainen salakeikka, missä oli vähän yleisöä ja se loi sellaisen fiiliksen, että me selvitään tästä hienosti. Ja yleisö varmasti tulee nauttimaan näistä keikoista. Onks vanhat Elokerjun biisit saanut uutta väriä uuden bändin myötä? No kyllä ne, kyllä ne erilaiselta kuulostaa tietenkin, eikä ole tarkoitus hakeakaan sitä niin kuin samaa, se olisi aika outo. Kyllä meillä sellainen into päällä on. Joo. Mitä sä aistit tuosta bändistä tällä hetkellä? Mä aistin sen, että ne on valmiita tähän kaikkeen. Ja silloin kun mennään lavalle ja ajatellaan mitään muita asioita, ja sitten kun lavalta tullaan takahuoneeseen, kaikilla pitää olla hiki. Jos ei ole hiki, niin ei hyvä hytky. No käys nyt vielä, kello tikittää kohti H-hetkeä, niin käy sun keho läpi. Missä tapahtuu tällä hetkellä ja mitä? Vatsassa. Mä en ole armoton vatsajännittäjä. Sitten mulla adrenaliini oli jo soundcheckissa aikamoisesti, että mä tiedän, että tästä tulee hyvä. Mulla on hyvä vire päällä. Mä oon rauhaton, levoton. Joo, vatsas tuntuu just se oikein. Joka koko ajan kakattaa ja koko ajan pissattaa. Ja on ihan perinteinen juttu. Ihan niin kuin mä just sanoin, että niin kuin maratonille olisi lähdössä. Sykkeet heittelee ja jännittää, että kuinka käy. Ja tietää kuitenkin, että on kunnossa. Koskaan ei voi tietää, mitä tapahtuu. Mitä sä tällä hetkellä ajattelet siitä, että kun parin tunnin päästä ottaisi uudestaan keikan jälkeen? Mitä silloin se olisi aika huippu, että mä pystyisin, olisi sellainen olo, että mitähän äsken tapahtui. Et silloinhan ne on mielettömiä keikkoja, että sä et muista mitään. Mutta on jotenkin niin kuin aivan jumalaton olo, niin kuin, että mitä helvettiä hienoa. Ja sitten vielä jos pääsee enkorelle, niin se on ihan mieletöntä. Ihmisillä on ennakkoluuloja ja ne suhtautuu tietyllä varauksella tähän, kun me nyt tulee katsoa tätä keikkaa. Mä tiistain perusteella vähän jo osaan aistia sitä. Sitä ei pelota, koska jos me tehdään kaikki niin kuin tiistaina, niin jengi vaan rakastuu. Aika mahtavaa. Kyllä mä aika fiiliksissä on oikeesti. On tätä odotettu, joo. Siis vuosi sitten viimeksi ollut bändikeikalla ja nyt ollaan Markon kanssa, joka tuossa tekniikassa juttelin, että 20 vuotta sitten olin täällä keikalla akustisen kitaran kanssa ja Marko teki silloin 3. naista. Hyvä ja kaunista levy oli juuri ilmestynyt ja 3. naisella lähti niin sanotusti sitten liitoon ja Apasesta ja muistan, että oli vähän huonossa kunnossa sen keikan jälkeen. Oli 17-vuotias, siitä hyvä. Joo, minä voin teille tuonne Apasesta. Soitetaan
mitä mieleen juo. Tätä aika tarkkaan. Uudelta levyltä riittää meillä päiviä ja tein tämän laulun tai tekstin esi-isilleni, jotka ovat sodan käyneet ja lähtivät sitten sodan jälkeen viettämään Sotsiin iloisia päiviä. Mistä ei koskaan kerrottu, mitä siellä tapahtui, mutta oli muutamia valokuvia ja oli enemmän kuin 1000 sanaa. Tämä on papuilleni ja myös teille. No niin, Lauri. Eka keikka vedetty 1,5 tuntia tiukkaa tavaraa lavalta. Minkälainen on tunnelma? No joo. Hyvä tunnelma. Ihmiset oli aika odottavaisella fiiliksillä, missä saatiin voitettua puolellemme. Sitten tos kun ihmiset haki nimmareita, niin kyllä mä kaikenlaista kommenttia siinä kuulin. Niin mitäs sieltä tuli? Sä oot tunnin kirjoittanut nyt nimmareita. Oikeastaan kaikki, ketkä keikalla oli, kaikki kävi sun juttu silloin. Joo, no ei. No sanotaan näin, että 95% on, että ihana kun on takaisin, hyvä keikka. Sitten on niitä, se 5% on niinku, antaa jotenkin, tulee sellainen ymmärrettävä purkkaus jostakin, ei ole hyvä. Mutta se kuuluu täällä. Se on niinku hyvä antaa artistille suoraan tässä palautteet. Ei ihan hyvä, joo. Tää niinku paranee vielä tästä. Mua jännitti ihan mielettömästi, että mitä ne ihmiset meinaa. Ja no sitten taas kun mä sain sen palautteen, että on niinku, ettei ole muuttunut miksikään, niin se on aika hienoa. Kun vanhoja tuttuja biisejä tuli, niin porukka on aika hyvin mukana. On joo, kyllähän se on niinku helppo sitten yleisönkin tarrautua niin isoihin biiseihin, vanhoihin hitteihin, mutta kyllä se
se vie sellaisen pienen ajan ennen kuin tämä uusi levy sitten jengi tuntee ne. Ja sitten kun on seuraava levy tullut, niin joskus vuoden 2 päästä, niin samanlainen efekti sitä on sitten. Vanhat biisit on jo tuttuja tältä poltelevyltä ja sitten uudet on vähän niin hämmästellään. Mutta kyllä on niin päällisin puolella aika positiivinen fiilis ihmisellä. Kyllä mulla niin yhdessä biisissä tuli itku. Mun piti oikein niin psyykata itse, että nyt rupeaa. Joo, se huomasin kanssa, että pyyhkeeseen piti kätkeä vähän. Joo, se oli vähän sellainen. Kyllä se yleisö kantaa. Niin. Mahtavaa. On se vaan huumetta toi. Mutta mä pystyn vielä paremmin. Levollinen mieli ja ehkä tästä pitää laittaa kamat kassiin ja mennä nukkumaan. Minkälaiset terveiset faneille, jotka on nyt tulossa katsoa sitten sun keikkoja? Tulkaa ihmeessä jatkossakin. Se energia, mikä teiltä tulee, niin sillä vaan jaksaa suurin piirtein viikko nukkumatta, viikko syömättä edelleen. Tää on huippua.